Nurmijärven klubitalo on Klaukkalassa toimiva matalan kynnyksen yhteisö kaikille työikäisille kuntalaisille. Meiltä saa tukea opintoihin, työllistymiseen ja oman näköisen arjen löytymiseen. Taustaorganisaationa toimii Etelä-Suomen klubitalot Eskot ry. Toimintamalli on kansainvälinen ja teemmekin yhteistyötä ympäri maailmaa. Suomessa on 23 klubitaloa, jotka kuuluvat Suomen klubitalot ry:hyn. Klubitalon toiminta on maksutonta ja vapaaehtoista. Tärkeää klubitalotoiminnassa on tasa-arvoisuus ja vertaistuki. Itse olen saanut sisältöä arkeen ja rohkeutta lähteä opiskelemaan. Tule sinäkin mukaan!